Meillä on asiaa. Me puhutaan tänään energiapolitiikan hulluudesta. Ja vieraana täällä meidän studiossa on kansanedustaja, diplomi-insinööri Lulu Ranne ja taloustutkimuksen tutkimusjohtaja Juho Rahkonen. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Juu, me ollaan nyt semmoisessa tilanteessa, että kilowattitunti voi maksaa jopa siis 5 euroa pahimmillaan tänä talvena. Niin miten ihmeessä me selvitään tästä? No ei me oikein selvitä tästä mitenkään, että tilannehan näyttää suorastaan lohduttomalta, että niillä onnettomilla, jotka joutuu olemaan pörssisähkön varassa, niin alkaa olla, saattaa olla nelinumeroisia laskuja ja 10-kertaistuneet laskut, niin kyllä tässä alkaa olla hätä kädessä kansalaisilla, osalla kansalaisilla. Tässähän on se, että kun tehtiin tutkimus, niin kuitenkin vain 11% kotitalouksia sanoo, että niillä on pörssisähkö. Ja edelleen todella monella on niitä määräaikaisia, yllättävän monella on vielä määräaikaisia sopimuksia. Ja se jossain määrin hillitsee tätä. Mä oon odottanut, milloin tästä nousee niin kuin todellinen niin kuin kapina. Niin, mutta kun se on niin pieni prosenttiosuus vielä, jota tämä niin kuin, ja oikeastaan kenellekään meille ehkä ei ole ihan vielä tullut niitä hirmulaskuja. Ja sen takia tämä niin kuin on tyyntä myrskyn edellä. Todellakin siis eriarvostutaan tässä kovaa vauhtia ja tuntuu siltä, että kuluttajat on ikään kuin kahden kerroksen väkeä. Näinhän se on. Et vaikka sä säästät puolet sähkössä, niin sun sähkölasku on silti saattaa olla 5-kertainen. Et mitä Lulu Ranne sä ajattelet tästä, että voiko tämmöisestä epäsuhdasta ikään kuin tulla kansalaisten välille kitkaa? No aivan varmasti voi. Oikeastaan tämä, mihin Juho viittasi näistä sopimuksista, niin mä uskoisin, että ensi vuonna, kun ne niin sanotut hyvät sopimukset ensi vuoden loppuun mennessä niin kun päättyy, niin sen jälkeen tämä riistäytyy hallinnasta. Ja se, että eihän meillä riitä mitkään rahat sellaisiin tukiaisiin, joilla pystyttäisiin kompensoimaan tai pelastamaan. Että nämä, mitä nyt hallitus on pientä tukea ja jotain vähän väliaikaista veroalennusta tarjonnut, niin se ei kyllä tässä pelasta ketään. Eli meillähän on tämä iso kuva on kuitenkin se, että meidän pitäisi saada niitä hintoja alas. Tämä ei ole tämmöinen tukipyörän pyöräyttäminen ja tukien lisääminen, vaan se on varsinainen se hinta, johon pitäisi saada hintaan ja sitten tuotannon maksimointiin, johon pitäisi keskittyä. Niin sähköalvia on alennettu ja verohelpotuksia tosiaan siis näiltä osin on tulossa ja toimeentulotukea saa ja muuta kaikkea verohelpotusta siis jälkikäteen, mutta että riittääkö nämä toimet? Mitä näistä pitäisi ajatella vai mitä sä Juha ajattelet? Niin. No ei ne riitä niille, joilla tulee tämmöisiä 10-kertaisia sähkölaskuja. Että nyt on tietysti vielä jotain toivoa, että nythän tämä joulukuu on alkanut tosi, meillä on tyyntä ja melko kylmää, mutta että jos ne myllyt lähtee pyörimään, niin voi olla, että joulukuun keskihinta saadaan vielä pelastettua etenkin jotenkuten siedettävälle tasolle. Mitä vuosi sitten 2021 joulukuussa niin oli kanssa tosi korkealla sähkön hinta. Silloin oli vielä tosi kylmä joulukuu. Se tuli 24 senttiä tuli kilowattitunnin keskihinnaksi. Että tavallaan nyt voitaisiin päästä niihin samoihin, jos ne myllyt rupeisi pyörimään. Mutta nyt on todella tyyntä ollut viime aikoina. Ja tietenkin kansalaisten huomio kiinnittyy näihin päivittäisiin spot-hintoihin. Ne herättää hermostusta, suurta hermostusta. Ja et totta kai ratkaisevahan sitten se keskihinta. Että tavallaan kun tämä on jännä juttu, että mitään kauheita ei ole vielä tapahtunut, mutta tässä on se todellakin uhka, että tulee tapahtumaan ja kotitalouksia joutuu konkurssiin suorastaan. Niin, siis meillähän tuulivoiman lopparit sanoivat, että tuulivoima tulee laskemaan hintoja, mutta siinä ei nyt ilmeisesti niin käykään, että se voi johtaa jopa sähköpulaa ja hinnan nousua, ajoittaisiin hintapiikkeihin ja niin edelleen. Kuinka tässä nyt näin kävi sitten, Lulu? No tässähän kävi tietenkin näin sen takia, että sitä vakaata perustuotantoa ajettiin alas, tuulivoimaa ajettiin ylös. Ja jos mietitään pelkästään niin 19-22 välillä, niin sinä aikana on 6,5 Olkiluoto kolmosen verran ajettu alas sitä vakaata tuotantoa. Ja tämä on se ongelma. Et nythän on tähän asti oikeastaan puhuttu siitä, että tämä energiakriisi, Ukrainan sota on syypää tähän, että miksi näin on käynyt. Ja sitten, että ollaan riippuvaisia nyt oltu Venäjästä, mutta meillä tulee oikeasti olemaan
pula sähköstä ja nimenomaan sen takia, että meillä puuttuu sitä vakaata tuotantoa. Ja sitähän ei tietenkään yhtäkkiä kerralla saa niin kuin millään lailla korvattua, mutta me on esimerkiksi esitetty siitä näitä oikeastaan kahta keinoa, että kaikki tuotanto, mikä irti vain lähtee, niin pitää ottaa nyt käyttöön. Viime kesänä, kun kutsuttiin tätä Meriporia, että hei, että saataisiko tämä nyt sitten sieltä käyttöön. Niin hiilivoimalla. Silloin, kyllä, hiilivoimalla, niin meille vaan ilmoitettiin perussuomalaiset, että ei se ole mahdollista ja mitä te tuota nyt haikailitte, mutta nythän se siellä kuitenkin on. Mutta kaikki meidän yhdistelmävoimalat, kaikki tämän tyyppiset, kaikki pitäisi ottaa maksimikäyttöön, kaikki hiilivoimalat, turve takaisin, energiapuun käyttö, eli nyt niin kuin tuotanto ylös ja sen lisäksi tämä hinnoittelumekanismi, siihen on pakko lähteä puuttumaan, siitä on pakko lähteä neuvottelemaan suuresti. Ei tämä niin kuin voi jatkaa tällä tavalla. Nyt on kysytty useampaan otteeseen ministereiltä tuolta Lintilältä ja muilta, niin aina viitataan, että täällä on nyt nämä yhteismarkkinat ja Nord Pool ja ei tälle millekään voi mitään, mutta pakkohan sille on voida. Mm. Eli Pohjoismaat, Baltit, jos lähdettäisiin yhdessä ajamaan sitä, että tämä mekanismi täytyy vaan muuttaa, hinnoittelua täytyy muuttaa, niin ei ole olemassa semmoista, että nyt nostetaan kädet pystyyn. Ja sitten kun me kaikki tiedetään, että se tuotantokustannukset ei ole nousseet. Eli tämä vakaa tuotanto, se on pysynyt ja siellä tämmöinen, nyt kun tulee tämä windfall-vero, niin kyllä me kaikki tiedetään se, että aina on pahempaa se, että hinnat nousee ja sitten tarjotaan tukia kompensoimaan hintoja ja sitten pistetään tämä vero siihen väliin. Ja jos veroon mietitään niin kuin verokikkailua, kyllä yhtiöt osaa nämä kuviot. Ei se ole niin, että suoraan saadaan niin kuin ihmisten hyödyksi se vero, windfall-vero, vaan se pitäisi olla niin, että suoraan se hinta on alempi. Mm-hmm. Usein Juho niin, ajattelee. Usein siinä käy just niin, että nämä riskit ja kaikki hinnoitellaan sisään sinne hintoihin jo hyvissä ajoin etukäteen, etupainotteisesti. Ja sillä tavalla sitten sähköyhtiöt pystyy maksimoimaan sen voittonsa, ne ikään kuin pelaa varman päälle ja tietää, että sitä on pakko käyttää ja sitä sähköä sitä kautta. Mutta tämä niin kuin, että tavallaan se hinta aina nousee tosi helposti ja etupainotteisesti, mutta sitten tuntuu olevan kovin vähän niitä perusteita, millä se hinta voisi laskea. Että ikään kuin ne samat perusteet, millä hinta nousee, niin sitten ei kelpaakaan hinnan laskemiseen. Ja tämähän on tämmöinen markkinatalouden yleinen laki, että yleensä, okei, mekin toimitaan bisneksessä, mä ymmärrän sen, että kun hintoja kerran on saatu hilattua ylös, niin niitä ei kovin mielellään sieltä lähdetä laskemaan. Sama niin kuin polttoaineen kanssa, että se on vähän siedätetty, totutettu tämmöiseen, että me jo kiitetään luojaa, että vain euro 80, ihanaa. Se tuntuu helpotukselta. Ja tämä on niin kuin myös tosi paljon psykologiaa, tämä hinnoittelu. Sen takiahan nämä määräaikaiset kiinteähintaiset sopimukset on ollut suosittua aikaa. Sillä ostetaan ikään kuin mielenrauhaa. Se täytyy tunnustaa, että kyllähän pörssisähköjärjestelmä sinänsä on tuottanut meille viime vuodet varsin edullista energiaa ja jossakin muutama vuosi sitten tämmöinen joku 5 sentin kiinteähintainen sopimus niin olisi ollut ylihintainen, koska näissä määräaikaisissa maksetaan yhtiöille siitä hintasuojauksesta. Ja tavallaan se sitten teoriassa periaatteessa pörssisähkö kyllä pitäisi olla hyvä, mutta nyt on tullut niin valtavia sokkeja häiriöitä tähän systeemiin. Ja niin kuin yhtäaikaisesti tuntuu, että kaikki menee vihkoon ja myllyt ei pyöri ja olkiluoto ei jauha. Ja lavat jäätyy pikkupakkasilla ja niin edelleen. Ja kyllä tässä mietin vielä sitä, niin kuin tätä energiateollisuuden näkökulmaa tässä, että niin kuin riskit on ollut hallinnassa etukäteen, tiedetään, että voidaan hilata niitä hintoja ylöspäin ja sitä voittoa siellä maksimoidaan, mutta loppupeleissä niin se olisi kaikkien etu, että kansalaiset pystyisivät maksamaan sen sähkölaskunsa ilman tukia, ilman että se kokonaan niin kuin ostovoima heikkenisi ja kaikki rahat menisi vaan siihen lämmitykseen ja liikkumiseen. Että tämä on niin kuin kaikkien etu, että ei niin, että mennään ulosottoon, ei pystytä maksamaan laskuja ja sitten kaadutaan yhteiskunnan niskaan. Että tämäkin, että kun me viime kesänä sitä vaadittiin, että hei, nyt energiateollisuus myöskin tähän mukaan, tähän yhteiseen niin kuin tavoitteeseen, että se tästä päästään ja pärjätään, niin tietenkin se on aina, kun puhutaan markkinavoimista ja vapaista markkinoista, niin
niin ei haluta kauheasti koskea, mutta nyt kun on huomattu, että tämä ei toimi tämmöisessä tilanteessa, niin kyllä siihen täytyy silloin lähteä puuttua ja neuvottelemaan. Mm-hmm. Puhutaan vähän hiilibudjetista. Tämä on semmoinen asia, mitä Suomen valtio ei ole määritellyt, vaan sen on määritellyt meille joku muu. EU-ilmastopaneelista tullut. Ja tämä tarkoittaa tämä hiilibudjetti sitä, että Suomessa on siis järjettömän kireä aikataulu päästä tähän hiilineutraaliustavoitteeseen. Sä oot Lulu tästä paljon puhunut. Ilmastolle tällä nyt ei varsinaisesti ole mitään merkitystä, joten mikä tämmöisen mieli on? Tämmöisten tavoitteiden mieli? No, jos mä ensin niin kuin ylipäätään siitä kerron, että kun EUlla ja globaalisti on tietyt niin kuin hiilipäästöt, joita hiilibudjetit olemassa, niin Suomi on ilmastopaneelin johdolla määritellyt itsellensä aivan uskomattoman kireän hiilibudjetin. Että mitä vuoteen se ja se mennessä saa päästää, vuoteen 50 mennessä saa päästää, 35 mennessä päästää. Tästä on niin kuin sitten tietenkin seurauksena se, että kaikki muut tupruttelee tuolla, päästelee paljon enemmän kuin me, ja täällä me vaan kiristetään tavoitteita ja kiristetään niin liikenteen osalta kuin lämmityksen osalta kuin kaikessa. Ja tässä iso ongelma on mun mielestä se, että nyt kun lukee ympäristöministeriön eri raportteja, esimerkiksi ilmastovuosikertomusta ja muuta, niin sieltä ei niin kuin käy ilmi, että mihin tämä perustuu ja onko tämä niin kuin jotenkin oikeudenmukainen tämä Suomen vastuu ja Suomen osuus ja tämä Suomen aikataulu 2035 verrattuna muihin, koska sehän ei ole. Jos me kaikki mentäisiin sen mukaan, että kaikki hoitaa omat hommansa, niin ei tietenkään tämä menisi näin, että Suomi on etukenossa. Ja ongelma on tässä tietenkin mun näkökulmasta se, että tässä on niin kuin parlamentti ja eduskunta on ohitettu koko tässä hiilibudjettipäätöksenteossa. Eli sieltä on tullut vaan tämmöinen hyvin, anteeksi nyt vain ideologisesti, niin kuin hyvin asennoitunut ilmastopaneeli, joka on määritellyt 2035 vuoden meille, ja se tulee se 35 nimenomaan siitä, että me ei saada päästellä, jotta se pysyy 1,5 asteessa tämä ilman lämpeneminen. Ja siitä ei kun kysyy, että mistä tämä on tullut ja onko tämä oikeudenmukainen Suomelle, niin ei sieltä mitään vastauksia tietenkään tule. Et me olemme vain niin kiihkoisia ja me haluamme olla parempia kuin muut. Ja jos mietitään sitäkin, että mitä meillä ympäristöministeriön ihan virallisissa materiaaleista löytyy, että hei, tämä ilmastopolitiikka, joka on tämä ylikirja, vain Uruguailla on maailmassa kireemmät ilmastotavoitteet kuin meillä, eli tämä ei maksa itseään takaisin, lukee YM:n omissa jutuissa, ja tämä tulee lisää tukien tarvetta, tämä ilmastopolitiikka tulee lisää velka. Eli niin kuin tämä kokonaisuus on täysin niin kuin suhteeton, että mehän halutaan kaikki puolueet, meitä on syytetty kovin siitä, että te haluatte tuhota ympäristöä. Kaikki haluaa vähentää päästöjä, kaikki haluaa suojella luontoa. Mutta missä tahdissa se tapahtuu, yhtä nopeasti kuin muut, siinä vauhdissa, että sellaiset ratkaisut, jotka on niin kuin joka kukkarolle mahdollisia, niin ne on meille käytökelpoisia tai tässä niin kuin tarjolla, että toteutetaan oikeassa aikataulussa ja kaikille sopivassa ja oikeudenmukaisessa, oikeudenmukaisella tavalla, niin sehän on tässä se, niin kuin se iso juttu. Niin, no nämä tämmöiset kunnianhimoiset tavoitteet, ne on varmaan päässyt läpi silloin ehkä niin sanotusti hyvinä aikoina ollut. Kyllä, tässä on kyllä koko touhussa semmoista moraaliposeerauksen makua ilmassa. Halutaan näyttää, kuinka mahtavia me ollaan. Tietyllä tavalla ostetaan semmoista kiiltokuvaa mainetta kansalaisten kukkaroilla, suoraan sanottuna, että varmaan monia äänestäjiä on nyt viimekin aikoina se ärsyttänyt, että edustetaan maailmalla. Tuntuu, että mediakin keskittyy vain johonkin NATO-prosessiin ja Suomi on siis uusi suomettunut, että kohta varmaan kurdeja ruvetaan luovuttaa ja tämän tyyppistä niin kuin, ikään kuin kaikki, että se päästäisiin vaan nopeasti NATOon, niin kaikki sitten, tässä on hirveän paljon tällaista peitetään näitä kansalaisten arkielämän. Tuntuu, että kukaan ei ole kiinnostunut
ehkä joku puolue, toivottavasti perussuomalaiset, nyt tässä on syöttö lapaan kerta kaikkiaan. Tässä on äärimmäisen vakavista asioista oikeasti kysymys. Kyllä, kyllä. Niin. Mutta tämä tuntuu, että se tavallinen ihminen aina vaan unohdetaan, että meillä on joku ihmeellinen uhrimieliala. Johtuuko tästä meidän protestanttista, luterilaisesta perinteestä? Aina pitää kärsiä. Ja suomalainen ajattelee, että mitä kurjempaa, niin sen parempaa. Ja mikä ei saa olla hienoa, mitään. Meillähän on hävinnyt kokonaan tämmöistä tulevaisuuden visiointi kaikesta elämästä ja politiikastakin. Tämä on pelkkää selviytymistä päivästä toiseen, tämmöistä reagointia. Ja myöskin, Otta, sanoisin, että tässä on myös tämmöistä pelolla johtamista, että sähkökatkoilla pelolla. Se on nyt sähkökatkoton uusi korona. Mutta jos tähän vielä jatkaa, niin kuitenkin, niin jos mietitään sitä, että meidän päättäjien tärkein tehtävä on niin kuin mahdollistaa se, että täällä Suomessa on hyvä olla. Hyvä elää ja sulla on ihan niin kuin kohtuullista, se hinnat on kohtuullisia ja yrittäjyys on mahdollista ja teollisuus pystyy toimimaan. Ja nyt kaikessa tässä ilmastopolitiikassa unohdetaan ne vaikutukset, jotka tällä on siihen tavalliseen, niin kuin sanoit, siihen tavalliseen kansalaiselämään, mutta myöskin siihen teollisuuteen. Täällä on semmoisia ihmeellisiä ristiriitoja. Mä olin tuossa, oliko se viime viikolla, rakennusteollisuuden paneelissa ja siellä keskusteltiin rakentamisesta, korjausvelasta ja muusta. Ja tämä on hirveän hyvä esimerkki siitä, että unohdetaan sen niin kuin realiteetit. Eli meillä on EU:sta tulossa tämmöinen valtava peruskorjausvaatimus, että joka viikko vuoteen 30 asti niin pistettäisiin kuntoon 95 000 rakennusta. Eli tämä on tätä energiatehokkuuden parantamista ja muuta. Ja se mittakaava on jotenkin aivan täysin käsittämätön, että ei mitkään raksamiehet koko Euroopassa riitä tähän, kenenkään rahat ei riitä tähän. Ja sitten, kun taas tullaan näihin oikeisiin raportteihin, niin ympäristöministeriön raporteista käy ilmi, että aina kun lähdet näitä isoja peruskorjauksia tekemään, niin hiilidioksidipäästöt räjähtää käsiin. Ja sieltä samaisista raporteista käy myös ilmi se, että ikinä sä et saa niillä säästöillä, energiasäästöillä niin kuin kompensoitua niitä päästöjä, mitä siitä rakentamisesta tapahtuu. Eli niin kuin tämä, että me päästetään toisaalta, meillä on valtavat tavoitteet, että hirveästi pitää tehdä energiaremontteja, ja sitten ei kerrotakaan sitä tosiasiaa, että ei näe lisää näitä päästöjä valtavasti, ja Suomen hiilibudjetti menisi siinä saman tien. Niin, eli EU haluaa siis ensi alkuun 35 miljoonaa rakennusta. Kyllä. Korjata yhteensä. Ja haluan kovasti nyt säädellä tätä asiaa ja mä vähän lunttaan. Eli siis 95 000 rakennusta peruskorjattaisiin joka viikko. Kyllä. No, eihän se nyt ole oikein realistista. Niin. Vai onko Juha sun? Tämä on semmoinen tyypillinen esimerkki nykypäivän politiikasta, että ensin päätetään tunteella ja sitten sen jälkeen, jos sittenkään, mietitään, mitähän tämä oikeasti tarkoittaa. Esimerkkinä, no NATO-päätös tehtiin totta kai aika nopeasti sattuneesta syystä. Sitten sen NATO-keskustelu ehkä käydään nyt sitten sen jälkeen, että mitähän velvoitteita tässä Suomellekin tulee. Me satun tietämään, puolustushallinnossakin ollaan ihan sorbisuussa, että mitähän tämä nyt, se teettää hirveästi töitä, paljon enemmän kuin oltiin ajateltu. En mä sinänsä väitä, että se olisi ollut väärä päätös, mutta ei vaan voitu miettiä tai keskustella, että mitä tämä merkitsee Suomen asemalle yleisen asevelvollisuuden kannalta. Ja sitten Venäjän energiasta irtautuminen, se tapahtui todella nopeasti ja tarvitsen miettimättä, että mitä tilalle. Tietyllä tavalla varmaan ihan välttämätön päätös, en mä nyt niitä kyseenalaista niitä pakotteita ja sitä, mutta kun se tehtiin niin hirveän nopeasti, niin nyt ollaan sitten ihan lirissä. Ja tuosta kyllä täytyy sanoa, että eihän me oltaisi lirissä, jos Euroopassa ei olisi tehty niin tyhmiä energiapoliittisia linjauksia. Jos Saksa ei olisi ajanut alas ydinvoimaa, jos Ruotsi ei olisi ajanut alas ydinvoimaa, meillä ei olisi tarvinnut katkaista niitä mitään letkuja Venäjän suuntaan. Mutta vielä siis tämä mittakaava, eli aivan niin kuin sä sanoit, että ei ole niinku niitä seurauksia, vaikutusarviointeja tehty, että mitä tästä kaikesta seuraa. Eli kun kuitenkin meidän tärkein tehtävä on huolehtia siitä, että täällä Suomessa pärjätään, niin silti meille annetaan tämmöisiä järjettömiä ylikireitä tavoitteita, ei lasketa paljon ne maksaa, eikä lasketa sitä, että onko ne ollenkaan edes mahdollisia ja missä aikataulussa. Eli niin kuin ne mittakaavat puuttuu ja miljardit puuttuu. Aina kun kysytään, että hei, paljonko tämä muuten maksaa, mitä tämä tarkoittaa, niin me voidaan puhua esimerkiksi nimenomaan näiden, tämän pelkästään ilmastotavoitteiden ja ilmastopolitiikan 35
sen saavuttamisesta, niin helposti 100 miljardin investoinneista, 150 miljardin investoinneista, kukaan ei puhu mitään. Ja nyt on hyvä, tänään puhuttiin kyselytunnilla autoilusta jakeluvelvoitteesta, niin siinä on meillä myöskin tämmöinen hirveä mittakaava virheet. Meillä on tavoitteena saada vuonna 30, 700 000 koko sähköauto. Ja siis niin kun se on jotenkin aivan älytä, meidän autokanta vanhenee koko ajan, 12,5 vuotta kuin keski-ikä, ja sähköautot maksaa parikymmentä tonnia enemmän kuin tavalliset perusautot tuolla. Ja jotta me saataisiin tämä 700 000 sähköautoa toteutettua, niin Suomessa pitäisi pari miljardia pistää rahaa joka vuosi autoihin. Ei, tämä on, niin kuin, nämä on ihan realiteetit hukassa. Niin Suomi on Euroopan Kuuba. Kyllä. Sitten kun ehkä tuo tavoite on sitten vähän semmoinen niin kuin Matti Nykäsen tavoite aikoinaan olla 100 päivää juomatta. Se totesi, että muista, tämä on nimenomaan tavoite. En minä lupaa, että minä pystyn olemaan 100 päivää juomatta. Väitetään, että nämä tavoitteet sitten tekee sen, että me päästään sitten, ollaan mahtavia, saadaan tänne niitä uskomattomia niin kuin, tuotteita ja innovaatioita. Kun me tiedetään, että ennen kuin sitä alkukeksinnöstä tulee joku kunnon tuote, niin siinä menee 20, 30, 50 vuotta ennen kuin se on sitten käyttäjällä. Kun mietitään, vertaillaan, mitä meidän niin kuin innovaatiot aikojen saatossa keksinnöt on edenneet, niin tämäkin, että nyt pitäisi vaan rauhassa siirtää se tavoite 2050 vuoteen, käyttää kaikki käyttökelpoinen teknologia loppuun, rinnalla kehittää tietenkin. Mutta me tiedetään, että vety tulee, synteettiset tulee, ammoniakki tulee raskaaseen liikenteeseen, meille tulee vaikka mitä. Ja tää, jotenkin tämä kokonaisuuden ymmärtäminen, että ei niin, että päistikkaa päin seinää, vaan että rauhassa annetaan ihmisten ajella käyttää kaikki loppuun ja rinnalla kehitetään. Ja sitten kun on sen aika, niin sitten siirrytään siihen päästöttämään. Ja kyllä se tulee. Mä niin kuin olen aivan luottavainen siihen, että meille tulee se päästötön maailma ja siihen liittyy vahvasti tietenkin ydinvoima. Mutta siinä tulee vetyä, siinä tulee kaikkea mahdollista muuta. Mutta jos tämä hiilibudjetti tosiaan maksaa vaikka 150 miljardia, se on ihan valtavasti. Ja sitten nämä EU-säätely-korjausrakennushankkeet, mikä on niiden vaikutus esimerkiksi maaseudulle? Sehän autioittaa maaseutuja. Tässä niin kuin kaikki vaikuttaa koko ajan kaikkeen. Mutta mitä sä, Juho, olit sanomassa jotain? Joo, vaan sitä, että tämä niin kuin muutoksen tahti on välillä liian kova. Yritetään nopeasti runnoa läpi semmoisia vallankumouksellisia muutoksia. Ja montaa muutosta tavallaan niin. Yhtä aikaa. Ja ihmisten elämä, normaali ihmisillä ei ole aikaa sopeutua näihin, koska ei meillä normaali ihmisillä ole mitään niin kuin budjettia tai tämmöistä puskuria, jolla voitaisiin yhtäkkiä pistää kaikki hyrskyn tyrskyn ja totuttu elämäntapa, hyvä normaali suomalainen elämäntapa pistää hetkessä mullin mallin ja aloittaa jotain uutta ja uljasta. Ja tämä on niin hyvä ja se pitäisi ymmärtää. Tehkää teki siellä Euroopassa niin kuin me. Huolehtikaa te metsistänne niin kuin me, vesistänne niin kuin me. Niin tämä on se, mikä meillä unohtuu. Ja niin kuin sinäkin sanoit, että täällä pitää aina kärsiä. Ei pitäisi kärsiä. Suomi ansaitsee paljon parempaa ja me ollaan kauhean hyviä ja mehän rakastetaan luontoa ja ympäristöä. Suomalaiset on hirveän kunnollisia. Niin me ollaan ennallistettu hyvin jo nyt luontoamme. Nyt tässä niin kuin syksyllä moni poliitikko sanoi, että suomalaisten elintaso tulee laskemaan. Ikään kuin se olisi jotenkin niin kuin hienoa. Eihän poliitikkojen tehtävä ole puhua tämmöistä. Poliitikkojen tehtävä olisi luoda mahdollisuuksia ja toivoa, että missä tahansa muussa normaalissa demokratiassa tämmöinen poliitikko olisi entinen poliitikko, joka menee niin kuin sanomaan tuommoista. Sehän tulkitaan niin, että tämä on ihan jees, että suomalaisten elintaso laskee. Ja eikä ne poliitikot itse ruoskaa itsenne, että se on kiva. Eikä ne eliitikot, Tytti Tuppuraiset ja muut, ei ne ole siellä valmiina niin kuin laskemaan omaa elintasoansa, vaikka puhunkin sitten papiljotteen, kun miten se meni, että nyt ei kiharreta hiuksia enää, että kun säästetään sähköä. Eli tämä jotenkin taas on siinä, että kun se on se meidän tehtävä huolehtia Suomesta ja suomalaisista ja siitä toimintaedellytyksistä, niin eihän me nyt voida tuollain manata. Ja tässä on oikeastaan helppo myöskin mennä siihen, että kuinka kalliiksi tämä velka ja tämä tukien tarpeen määrä, niin me ei selvitä tästä. Niin kuin yhteiskunta ei selviä, meidän luonnonvarat ei riitä siihen, kun kaikki sähköistetään ja kansalaisten niin kuin ostovoimaa, meidän niin kuin, ei, rahat ei vaan riitä. Eli niin kuin malttia ja järkeä. Ja kyllä tämä homma hoidetaan, mutta ei tällä tavalla. Tässä mennään seinään.
Tuossa Juho sanoit siitä, että sähkökatkokset on uusi korona, niin olin erään erittäin tunnetun poliitikon kanssa erässä lounastilaisuudessa, niin hän sanoi sitten, että tämä jakaa totta kai kansaa tämmöinen sähköhinta, mutta se mikä kansaa yhdistää, niin se on sähkökatkokset. Mulla sytty toi lamppu päässä siinä kohtaa, kun teidän takana tuossa on, että haluakohan ne lisätä sähkökatkoksia, jotta saadaan semmoista yhtenäisyyden tuntua. Onko tämä kaukaa haettua? No jo pelkästään tämä varoittelu, sitä on huomattavan paljon varoteltu, vaikka ei olla vielä lähelläkään tämmöistä tilannetta. Ja tulee vähän mieleen, että yritetäänkö tällä luoda jotain yhteisyyttä ja peittää sitä, näitä jakolinjoja, saada ikään kuin yhdistymään. Siis tietyllä tavalla se on pelolla johtamista jopa. Aivan. Ja puhutaan tämmöinen saksalainen sosiologi Ulrich Beck esitteli jo 90-luvulla tämmöisen teoriansa riskiyhteiskunnasta. Ja siinä todettiin, että tämmöisillä pelolla voidaan uhkia muodostamalla, voidaan luoda kuvitteellisia yhteisöjä ja uhka yhdistää ihmisiä. Sitten siinä on vähän sitä, että ensin poliitikot itse manaa jonkun uhkan ja sitten voi näyttää, että hei, me pelastetaan teidät tältä uhalta. Tätä käytetään monessa maassa. Vallanpitäjät käyttää pysyäkseen vallassa. Ja aika pitkään tosiaan onkin puhuttu näistä sähkökatkoksista, mutta niitä nyt ei vielä ole. Joo. Olet tullut. Mutta suuri koronakin yhdisti. Kaikki ne kauheuksineen, ne karanteenit ja muuten tietyllä tavalla ne siinä hetkessä. Siis totta kai siinä on pohjalla, en väitä, en kiistä, etteikö siinä olisi ihan aito ja todellinen uhka pohjalla, mutta kyllä sitä myös käytetään, ei pidä olla ihan sinisilmäinen. Sitä käytetään tietyllä tavalla joukkojen hallitsemiseen ja kyllä olisin vähän kriittinen tätä kohtaa, että mikä se, että siitä niin kuin peitetään sitten tämä osan kansasta valtavan suuri ahdinko tämän sähkölaskujen. Kyllä. Eli tämä, niin kuin, että puhutaan ilmastosta ja puhutaan kiireestä ja puhutaan pakkotahtisuudesta, jota nyt yritetään, että nyt kun meillä on niin kauhea kiire ja hätä, niin nyt kaikkien pitää kärsiä ja uhrautua. Ja kuitenkin tilanne on semmoinen, että pelkästään se maltti tässä asiassa toisi rauhaa tähän maahan. Ja sitten taas, kun me puhutaan siitä, että veronlaskuvaraa halutaan ja halutaan tasapainottaa taloustilannetta ja haetaan sillä sitten sitä rauhaa tähän maahan, niin kaikessa pitäisi kuitenkin kertoa sekin totuus, että ei suomalaisen tavallisen kansalaisen tarvitse tässä kärsiä. Kyllä meillä on sitä löysää, kyllä meillä löytyy sitä malttia ja aikaa näihin päästöjen vähennykseen. Kaikissa on niin kuin hyvä tilanne, jos lähdetään niin kuin toisenlaiselle tielle. Mutta tämä, että aina on joku pelko ja kauhea ja se sitten mukaan yhdistä. Minusta se on aivan hirveä ajatus siitä, että eikö suomalaiset löydä mukaan toisiansa muuta kuin jos on kauhea hätä. Juu, varmasti Venäjä on yhdistänyt, mutta nyt jos me puhutaan siitä niin kuin tavallisesta arjesta tuolla, niin ei me tarvita muuta kuin ihan niin kuin tavallista, turvallista, kohtuuhintaista. Me ei tarvita mitään ylimääräistä ahdistusta siihen päälle. Ja tämä niin kuin kokonaisuus siitä, että suomalaisten pitäisi olla jotenkin huonossa omassa tunnossa ja meidän pitäisi niin kuin näyttää muille mallia vielä paremmasta, kun me ollaan jo niin hyviä. Minusta tämä suomalaisten tämmöinen tuhkaa ripotellaan päällemme ja ollaan kauheita ja nyt on me ansaitaan huonoa, niin tämähän pitäisi niin kuin saada loppu. Ja sitten yksi selitys toistuu. Viimeksi tänään kyselytunnilla pääministeri sanoi, että tämä kaiken hinnan nousu johtuu sodasta. Onko se nyt näin yksinkertaista sitten? No kuinka kauan voidaan siihen vedota, että siis kyllähän se johtuu myös pakotteista, että on valittu tämmöinen taloussodan pakotteiden tie ja itse asiassa The Economist-lehti, uusin lehti, siinä pääkirjoituksessa todetaan, että niin kuin näiden pakotteidenkin määrä, niin kuin toimivuus ja teho on rajallinen ja niillä on tietty tämmöinen elinaikansa, eli ei voida loputtomasti elää poikkeustilassa ja nythän on kuitenkin niin, että korkea energian hinta valitettavasti lihottaa Putinin sotakassaa, että sitä energiaa saadaan muualle, sinne virtaa miljardikaupalla rahaa, siitä huolimatta, että me ei osteta Venäjän energiaa. Ja sitten tämmöiset iskulaiset sammuta valot Putinilta. Ja ikään kuin se, että meillä jouluvalot jätetään sytyttämättä, niin lopettaisi tuon kauhean sodan, niin se on vähän kaukaa haettua. Tässä on annettu
ihan turhan yksiniittinen kuva koko tästä Ukrainan sodasta. Ja kyllä mä sanoisin, että meillä on media on yhdenlainen niin kuin Ukrainan sotapropagandan osasto, valtamedia. Että haluaisin, sen takia mä luonkin myös kansainvälistä mediaa, katon kansainvälistä mediaa, CNN, BBC:tä, näitä lehtiä luen, Economist ja muut. Siitä saa jotenkin semmoisen kokonaisvaltaisen kuvan. Meillä on jotenkin liian lähelle ja iholle tullut tämä koko ajan niin kuin tämmöinen talvisodan uhri mieliala meillä nyt Ukrainan puolesta. Että se on mennyt jossain määrin laukalle. Samaan aikaan Turkki tekee omaa hyökkäyssotaansa Syyrian puolelle. Ei ainoastaan. Minusta tämä on niin kuin nyt tämmöinen, jolla ratsastetaan tämä sota, että sen niin perusteella siihen voidaan sitten vedota, että nyt on hinnat noin kauheita ja ei meillä ole muita syitä. Vaikka meillä oli ennen sotaa, meillä oli jo toissa kesänä lähti hinnat nousuun. Energiakriisi oli jo silloin moninkertaiset hinnat verrattuna siihen 5 sentin kilowattihintaan. Toissa kesänä. Ja meillä oli inflaatio jo lähdössä laukalle myöskin, huomattavasti ennen sotaa. Ja yksi suuri ongelma, joka myöskin on sivuutettu, että kyllä tähän ongelmien suuri syy on myöskin se, että meidän julkinen talous on aivan kauheassa tilanteessa. Eli meillä on ollut isoja kriisejä ja ongelmat on ollut ennen sotaa, ennen koronaa jopa. Ja nyt sitten selitetään vaan, että juu, ei, kyllä se on vaan koronalla ja sodalla ja nämä rakenteelliset ongelmat, meidän energia niin kuin kokonaistuotannon epätasapaino ja se just se vakaan tuotannon väheneminen ja suuri niin kuin alasajo, niin nämä on ollut ennen. Että aivan turha selittää, että juu, että tämä on vaan nyt sota ja voi, me ei voida sille mitään. Me maksetaan nyt sitä surkeaa ympäristö- ja ilmastopolitiikkaa, energiapolitiikkaa, jota Euroopassa on tehty. Ja sitä ei niin kuin tietenkään nopeasti saada paikattua, mutta nyt pitäisi viheltää paitsi se ilmastopelipoikki, niin myöskin tämä ihmisten niin kuin, syyllistäminen ja tämä, että voi kun siellä nyt on se sota ja sen takia me maksetaan näin. Että ikään kuin se olisi meidän vika, että toiset maat sotii keskenään, vaikka tietysti täydellisesti tuomitsen tämän sodan. Siis sehän on hirvittävä asia. Meidän pitää huolehtia, niin kuin, ei kukaan muu huolehdi Suomesta tai suomalaisista. Niin, jos me ei täällä huolehdita omasta energiatuotannosta tai omasta taloudesta, tai, niin ei kukaan muukaan tee sitä. Siis tässä olisi niin kuin tarvittaa tilausta semmoiselle poliittiselle liikkeelle, joka sanoo kansankielellä, tuo semmoista toivoa, että hei, on ihan ok elää normaalia, hyvää suomalaista elämää. Nyt tuntuu siitä, että se on niinku rikos ja synti elää tavallista elämää. Että on mennyt siihen pisteeseen asti tämä. Ja mielelläni maksan itseni kipeäksi sähköstä. Kyllä. Joo. Näitä yksinkertaisia populistisia selityksiä on nyt sitten riittänyt. Maailma on monimutkainen paikka kuitenkin loppupeleissä. Mut kerrotko Juho, mitenkä mahdollisesti olisi vaikuttanut puolueiden kannatukseen nyt tämä nimenomaan niin kuin energiapolitiikka ja nämä kysymykset? No sitä mä oikeastaan ihmettelen, kun se ei näytä hirveästi vaikuttavan. Tämä on kummallinen. Mä jo mietin tuossa, että jos näillä polttoaineen hinnalla esimerkiksi perussuomalaiset ei ole vielä suurempi puolue, niin millä sitten? Että mä oon vähän odottanut ja ihmetellyt sitä, koska kuitenkin kyselytutkimusten mukaan perussuomalaisten kannattajilla nämä on keskimäärin vielä, niin kuin ne pitää niitä tärkeimpinä asioina, energian hintaa ja ostovoimaa, tämmöisen arkisia. Perussuomalaisten kannattajat painottaa tämmöisiä arkisia, jokapäiväisiä asioita ja niin sitten yllättäen esimerkiksi keskustan kannattajat on yllättävän vähän huolissaan sen energiahinnan noususta. Ja kokoomuksen kannattajat taas ei ole kovin huolissaan, niillä on hyvää tulosta porukkaa. Ja tämä, niin kuin, tämä jakautuu hyvin eri tavalla. Ja tämä energian hinta, mä oon ihmetellyt sitä, mutta näyttää sitä, että se ei ainakaan vielä näiden, koska siis suuri osa asuu, meillä on entistä enemmän sinkkutalouksia ja ne asuu kaukolämmitetyissä asunnoissa. Tämä sähkön hinta ei välttämättä ole suurelle joukolle, prosentuaalisesti suurelle joukolle äänestäjiä vielä niin iso asia, koska sitten siellä on näitä määräaikaisia kiinteitä, kellä onni on, se onnen kätkeköön. Niin voi olla, että nämä ei vielä edes ensi eduskuntavaaleja riitä täysin hetkauttamaan
mä oon ihmetellyt koko ajan tätä, miten vakaana tämä pysyy. Että muut asiat tuntuu vaikuttava enemmän. Mutta keskusta kuitenkin nyt sitten lähti laskuun, että päätyi sinne vihreiden alapuolelle, mikähän se luku nyt oli sitten, 9% tuntumaan. Kyllä. Perussuomalaiset vähän nousi, edelleen kolmosia ja tässä on aika vakaata muuta. Se siis on todella vakaata. Ne tietyt perusasetelmat, tuo järjestys on pysynyt aika samalla. Tämä keskustan kannatuksen lasku on oma lukunsa tietysti, että siihen voi vaikuttaa se, että se koko ajan puolueen kannattajapohjaa nakertaa se kaupungistuminen ja väestön ikääntyminen sillä Itä-Pohjois-Suomen kannalta. Se on niin kuin pitkän ajan trendi. Ja ehkä tämä niin kuin hallituksessa riitauttaminen, semmoinen riitainen vaikutelma tulee sieltä, että se ei ainakaan sitten ehkä ole omiaan houkuttelemaan uusia nuorempia äänestäjiä. Ne on niiden vanhempia äänestäjiä. Keskusta on niin kuin ylivoimaisesti suhteellisesti Suomen johtava eläkeläispuolue. Demareissakaan ei ole läheskään niin paljon eläkeläisiä suhteessa kuin keskustassa. Mutta jos miettii tätä, että millä lailla niin muut puolueet on suhtautunut tähän ilmasto- ja energiapolitiikkaan, niin mehän ollaan johdonmukaisesti oltu sitä mieltä, että pitää olla maltillisia, pitää siirtää vuoteen 2050 se tavoite, ja että aivan varmasti nämä vaikuttavat ihan niin kuin siinä ministeriön raportissa oli siihen velkaantumisen tukien tarpeeseen ja niin edespäin. Ja mä ihmettelen sitä kovasti, että tämä toistaminen, mitä muut puolueet on toistanut, jotta se ilmastopolitiikka ja energiapolitiikka tuo sitä vihreätä kasvua tänne, niin meillä ei ole finanssikriisin jälkeen tullut mitään kasvua, eikä meillä ole nytkään näköpiirissä mitään kasvua, ei vihreitä eikä mitään muutakaan. Ja tämä tulee vain kallistaan, tämä ilmastopolitiikka. Siinä mä niin kuin mietin, nyt kuulin, kristilliset on nyt lähtemässä meidän linjoille. En tiedä, onko keskusta on vähän yrittänyt lähteä meidän linjoille tässä ilmastopolitiikan järkeistämisessä, mutta se, että kokoomus, ehkä se johtuu nimenomaan tuosta, että siellä on niin, niin hyvä tulosta vielä porukassa mukana, jolloin varaa niihin 30, 40, 50 000 sähköautoihin, niin ehkä se niin kuin ei vaikuta siellä vielä. Ja edelleen tässä maassa aika paljon niitä wannabe-kokkareita, jotka niin kuin haluavat olla mukaan semmoisia hienompia ihmisiä. Ja kuitenkin kaikkien, jos te mietitte, että miten niin kuin, mikä on ihmisille tärkeintä, se, että sulla on ihan tavallinen hyvä arki, varsinkin nyt koronan jälkeen. Että se on kohtuuhintaista ja muuta. Mutta sitten kuinka pahaksi pitää mennä tilanteen? Ehtiikö se menee ennen ensi vaaleja niin hirveäksi, kun se on vielä tulossa? Meillä ei ole näköpiirissä semmoista, että yhtäkkiä joku suuri helpotus tulisi talouteen. Ei kansalaisten, eikä julkiseen talouteen. Mutta onhan tässä tietenkin niin aika mielenkiintoista nähdä, että kuinka huonoksi tämä tilanne menee. Niinpä, sitä ajattelin kysyä, että mikä se pahin skenaario on, mitä voi tapahtua. Nyt korot lähtee nousee, tai on lähtenyt jo nousee, ostovoima heikkenee, inflaatio laukkaa. Kaikki tavallaan tapahtuu nyt nopeasti ja yhtä aikaa, niin mihin se johtaa pahemmin? Jos siihen tulee työttömyysaalto ja lomautukset päälle, niin sitten se on. Sitten se on todella paha. Koska nythän tämä työllisyystilanne on pysynyt yllättävänkin hyvänä, koska monilla aloilla jopa työvoimapulaa, siis korona-aikana sieltä jättäytyi pois ihmisiä, ja moni ala on ollut suorastaan yli kuumentuneita tässä koronan jälkeen, että se on ihme. Tässä on paljon tässä asia maailmassa semmoista niin kuin ihmeellistä. Yksi on se ihme, että miten meillä voi mennä vielä niin hyvin taloudessa ja työllisyydessä kuin tällä hetkellä. Mutta eihän työllisyys menee. Ole käytännössä, se ei ole tehdyt työtunnithan ei ole lisääntyneet, että siellä on sitä osa-aikaisuutta ja muuta, että sillä lailla, jos miettii sitä, niin ei se. Ja kun me sitä tarvittaisiin niitä uusia yksityisiä työpaikkoja, mutta näillä veroilla ja näillä ilmastotavoitteilla ja paineilla ja investointipakotuksilla, jota sinne niin kuin teollisuuteen ja yrityksiinkin pistetään, niin tämä ei kyllä niitä toimintaedellytyksiä paranna, että niitä uusia yksityisiä työpaikkoja tulisi. Että se, mikä niin kuin, kun katsellut noita tilastoja, niin siellähän on niin kuin julkisella puolella valtionhallinnossa tuhansia uusia työpaikkoja. Tämä on se, joka paisuu. Kyllä. Ja nyt tässä taas tullaan siihen, että mikä on meidän tehtävä. Meidän tehtävä on huolehtia siitä, että meillä on tehokat julkiset palvelut, tehokkaasti tuotetut ja mahdollisimman pieni taakka niin kuin kansalaisille ja yrityksille tästä julkisista kuvioista syntyy. Mutta nythän tämä menee vaan niin kuin pahemmaksi. Hallinto paisuu. Se on ihan totta. Siis juuri näin tämä niin sanotusti elvyttävä, voimakkaasti elvyttävä talouspolitiikka on syy sille, miksi nykyinen hallitus on niin suosittu. Mutta tavallaan se on ostettu raskaalla velkarahalla, kymmenien miljardien velkarahalla tämän hallituksen suosio. Voi olla, että muutkin hallitukset olisi tehnyt samansuuntaisia toimia kuin oli koronaa ja muuta, mutta
kyllä se on niin, kuin niin kauan mukavaa, kun sitä rahaa tulee. Ja tämä varmaan ehkä selittää, että meitä on pidetty vähän niin kuin keinotekoisesti tässä pinnalla sillä valtavalla velanotolla, koska se julkinen rahahan sitten valuu myös muualle yhteiskuntaan. Meilläkin taloustutkimus tehdään paljon julkiselle sektorille kyselytutkimuksia, eli veronmaksajat maksaa osan meidän tekemistä jutuista, niin totta kai se sitä kautta valuu niin kuin yksityisellekin sektorille ja pitää yllä työllisyyttä. Mutta siinäkin on ongelmansa, ja koronan varjollahan niin kuin tapahtui tämmöinen valtion vallankaappaus. Mm-hmm. Julkinen sektori sai erittäin monissa maissa tämmöistä, niin kuin, otti siis sen vallan, ja markkinavoimista ja yksityissektorista otti niskalenkin. Ja nimenomaan tässä on vaan se ongelma, että nämä tuppaa jäämään kaikki pysyviksi muutokset. Sen jälkeenkin, kun korona on, sit on päästy sitä pahimmasta vaiheesta ohi, niin tämä valtion rooli, se jää. Ei sitä ruveta purkamaan niitä rakenteita. Se on niin kuin se väliaikainen autovero. Niinpä. Muuten mitä, Juho, kun sä oot toimittaja, myöskin niin ajattelet toimittajista ja journalismista. Onko oltu hereillä tämän hallituksen toimien suhteen? Onko media ollut riittävän kriittinen sun näkökulman mukaan? No onhan siis monenlaista. Kyllä se kritiikkiäkin on. Ehkä ne on näissä kolumneissa, toimittajien omissa kolumneissa. Mutta joku semmoinen tietty yksituumaisuus, että minusta puuttuu semmoista monipuolisuutta meidän mediakentältä, että valtamedia on hyvin yksiääninen perus. Ja kun meillä on tämmöisiä uskon kappaleita ja dogmia, suorastaan tabuja, mitä ei voi meillä loukata, meillä niin kuin, vähän niin kuin tuntuu, että semmoinen todellinen railakka sananvapaus meillä puuttuu. Itse sensuuri, uusi suomettuminen vaikuttaa meihin kaikkiin, minuunkin. Mä en uskalla puhua sanaista arkkuani tyhjäksi, koska mulla on yhteiskuntasuhteet, asiakassuhteet pelissä ja olen osa tätä yhteiskuntaa ja tavallaan marinoitunut tässä. Pieni piiri pyörii ja itse sensuurin tunnistan itsestäni ja se ei voi olla vaikuttamatta myöskään toimittajiin. Ja tämä tämmöinen pohjois-koreamainen yksimielisyyden vaatimus, mikä meillä on jatkuvasti, niin se ahdistaa. Tämä erityisen hyvin korostuu tässä ilmasto- ja energiapolitiikassa. Eli on olemassa vain yksi oikea, kyllä, se on 2035. Se on se, että nyt pitää hinnalla millä hyvänsä kiristää suomalaisten elämää. Ja sitten jos sanookin, että hei, ei tämä nyt olekaan, ja jos sä matemaattisten laskelmien ja vaikuttavuuden ja panostuotoslaskelmien perusteella katot, niin hei, eletään rauhassa eikä keulita. Mm-hmm. Ja tätä, kun tämän kun sanoo ääneen, niin heti on joku luonnonvastainen ja sä vaan oot kauheasti kaikkea kauheutta vain haluat jakaa ympäristöön. Kun päinvastoin pitäisi niin kuin miettiä, että toimittajienkin osalta sitä, että onko siellä yksikään uskaltanut ottaa sitä esiin, mikä siinä rakkaassa ilmastovuosikertomuksessa oli. Ei siellä tuoda sitä esiin, että tämä muuten ei maksa itseensä takaisin tämä ilmastopolitiikka. Eli tätä näkökulmaa ei tuoda. Tai kyseenalaisteta sitä, että riittääkö suomalaisten rahat. Mm-hmm. Tai riittääkö yhteiskunnan rahat. Mm-hmm. Tai onko tämä vaikuttava millään lailla. Että tämä on se, mikä on surullista, koska eihän me pystytä auttamaan ketään muutakaan, jos me ensin oma taloutemme ja omat kuviomme, yhteiskunnamme rampautetaan sillä, että lähdetään keuliin ilmastopolitiikassa. Joo, ja mitään muuta maata ei kiinnosta kyllä Suomen asioiden kuntoon laittaminen. Ne on pakko pitää itse kunnossa, puolustus mukaan lukien. Kyllä, joo. Mutta mikä olisi semmoinen toivon sanoma, miten, kun nyt on tämmöisiä aika synkkiä näkymiä oikeasti, ja mä jaan Juho ton saman itsesensuuri ajatuksen, että kyllä se toimittajan kannattaa vaan niin kuin pitää mölyt mahassaansa, mutta et, miten tästä nyt rämmitään sitten yli tämmöisistä ajoista? No ainakaan mitään tämmöistä pateettista talvisodan henkeä, uhrimielialaa en haluaisi enää tähän. Eli uhrimielialla pois. Ei sitä kautta, vaan just tätä kautta, että rauhallisesti, että on ok elää hyvää suomalaista peruselämää ja niin kuin, ei siinä ole mitään syntiä. Tämmöistä niin kuin synnin päästöä tarvittaisiin suomalaisia. Että jatketaan niin kuin ennenkin, että kerrankin tämmöinen tietty konservatiivisuus olisi hyve, että teillä on lupa olla sellaisia kuin olette. Ei tarvitse koko ajan pyrkiä johonkin maailman mallioppilaaksi kaikessa
kustannuksella. Ja se, että saa olla myös sitä mieltä, mitä on, ja sanoa sen julkisesti. Että tämmöistä pitäisi nyt rohkaista kriiseillä peloteltuja ihmisiä elämään elämäänsä. Mitäs Lulu ajattelet? Eikö toi ollut maailma, aika hyvä oli. Kiteytys, eli minkä maailma sanoi? Ei lopu siihen, että Suomessa jatketaan hyvää suomalaista elämää. Maailma ei pääty eikä mitään hirvettävää dramaattista tapahdu, jos me siirretään se meidän ilmastotavoite vuoteen 2050. Meillä itse asiassa riittää rahat paljon paremmin meidän perusasioista huolehtimiseen, niiden nuorten ja lasten kouluttamiseen, kaikkeen tavalliseen, ihan niin kuin perusasioihin. Eli juuri tämä tunne siitä, että ei meidän pidä kärsiä, vaan me voidaan hyvällä omalla tunnolla ajella autoilla, me voidaan hyvällä omalla tunnolla elää ihan tavallista arkea. Ja tämäkin, että Suomessa riittää ne rahat, jos me käytetään Kyllä. ne viisaasti. Ne riittää myös niihin siihen veron laskuun. Se riittää, vaikka toisin kuin VM:stä, valtiovarainministeriöstä, oltiin sitä mieltä, että rupeaa tuntumaan suomalaisten niin kuin elintasossa nämä leikkaukset, joilla uhkaillaan kanssa. Se ei pidä paikkansa. Ei suomalaisten elintaso heikkene siitä, että me karsitaan semmoisista asioista ja lähdetään ajamaan esimerkiksi julkisen talouden turhuuksia alas. Päinvastoin. Suomalaisilla on kaikki mahdollisuudet pärjätä tässä hyvin, ja me ollaan oikeasti ihania ja hyviä. Ja ja hei, jos mä tiivistän tämän kaiken, niin me eletään 20 lukua, iloista 20 lukua, eikö Kyllä. vaan? Kyllä, tästä on täysin mahdollista tehdä se iloinen 20 luku, vaikka tämä 22 on ollut tämmöinen annus horribilis niin. monessakin suhteessa. Mutta jos johonkin pitäisi rahaa vielä, nyt mä ehdotan menon lisäyksiä tiettyihin asioihin, niin pitkäjänteisiin koulutussatsauksiin, esimerkiksi teknologian osalta ylipäänsä, tämmöisiin, mitkä kantaa niin kuin vuosikymmenien päähän suomalaisen osaamispohjan vahvistaminen, se on sitä pitkäjänteistä, että tänne saadaan osaamista ja työpaikkaa. Kyllä mä tätä niin kuin koulutuksen merkitystä. Eli Viron tielle tavallaan, niin saadaan taas PISA-tulokset. Nyt rönsytään tälle. No joo, en mä tiedä, niin meni Oi. Vähän niin kuin, millä voidaan luoda tulevaisuutta ja uskoa. Joo. Sillä, ja koska aika, niin kuin jos nyt verrataan näihin, mitä aseisiin käytetään, niin siitä, jos pikkasen käytettäisiin koulutukseenkin enemmän, niin saataisiin paljon enemmän toivoa aikaa. Nyt olen idealistinen, niin, kirkas otsainen. Kyllä, tässä. Sivistystä ja iloa, eikö niin. Ja ihan sieltä pienestä asti. Eli sieltä perusopetuksen, ihan sieltä alkuvuosilta, esiopetuksesta, sieltä alkaen. Kyllä. Rakennetaan sitä niin, että meillä tulee sitten hyvinvoivia Suomea rakentavia ihmisiä, jotka Kyllä. pystyy luomaan niitä, tuottaa niitä innovaatioita. Ja tämähän on se juttu. Se vahva perus- Joo. ja koulutuspohja, sen vahvistaminen, pitkäjänteisiä. Ruotsissa aikanaan siellä investointiin johonkin tämmöiseen musiikkikoulutukseen, tämmöiseen pitkäjänteisesti joskus niin kuin melkein 100 vuoden takaa. Ja tuloksena on kaiken maailman Abbat ja muut, ja mieletön klusteri sillä osa-alueella. Meillä tehtiin Nokiassa, Nokian menestyksen eteen vähän samanlaista, mutta tarvittaisiin niin kuin ja pitkäjänteisyyttä tähän. Tämä on varmaan se tärkein viesti. Että ja luotetaan siihen, että kyllä täältä lähtee, mutta maltilla ja rauhassa kyllä. ja perusasioihin satsata. Just näin. Mä kiitän, kuulkaas teitä haastattelusta. Juho ja Lulu, te olette ihan loistavia. Kiitoksia. Kiitos.